Tervetuloa paistetut ja poltetut studiokeittiön pariin. Tänään juhlimme laskiaista, teemme siis vegaanisia laskiaispullia ja hernekeittoa. Niin tarvitaan juttuja ja asioita. Lähdetään liikkeelle soijamaidolla. No siis aloitan ihan, mä laitan ihan Essun ensimmäisenä kuule päälle, koska mä laitan taas tapani mukaan pukeutunut valkoiseen, mikä on äärimmäisen kätevä värinen keittiössä. Oman Essoni olen hukannut. Me tarvitaan pullia varten 5 desiä soijajuomaa. Soijamaito on saatu nyt kaadettua tuohon kippaan ja sitten me lämmitämme sitä kauan. Sen ajan katson 42 asteista, noin kädenlämpöistä. Oh. Muistakaa pestä kädet. On ihan tarpeen. Ota taas kuule 11 desiä vehnäjauhoja itse asiassa. Okei, no tässä meneekin hetki. Ootko varma, että tänne sen laitan? Joo, laitat sinne. Jos niitä nyt on sekoittu mihinkään, niin voidaan laittaa sinne. 2. 11. Yes. No niin, sitten sillä meillä on jauhot pöydällä. Pitäkää lehmäjauhot tässä käden ulottuvilla, kas näin. Meillä on täällä tää kädenlämpöinen maito. Haluatko sinä tällä kertaa testata sitä? Nyt se on lämmintä. Kädet on pesty. Joo, vähän sama. Ehkä rupeaa mennä vähän liiankin lämpimäksi. Minkä? Joo, mutta se nyt on sopiva. Hei, me heitetään nyt kuule sokeria. Kidesokeria. Kyllä, normaalia sokeria tulee 2 desilitraa. On äärimmäisen tärkeää mitata oikeat desilitrat sokeria, koska kukaan ei halua, että sokeria on liian vähän. Koska kokkaaminen, anteeksi, leipominen on vähän kuin kemiaa. Ainoa, millä on merkitystä, on sokerin määrä. Se ei ole koskaan olla liikaa. Sitten kardemummaa. Sokeria aiheuttaa syöpää. Eikö tämä ole tämmöistä diabeettista? Jee! Diabeettis kaikille. Anneks teille sitä mitta-asiaa juttu, että ottaa nyt 2 teelusikkaa kardemummaa. Hei, mä löysin mun Essun! Oh my god! Mitä sä siellä tekee? En minä tiedä. Miks oli lastenraudan kanssa? Ihan, että tiedätte, niin vahkataan, vispataan näitä sekaiseksi. Lisäämään kuivat aineet tuonne jauhokippaan. Elikkä laitetaan, heitän sinne kuule kuiva hiiva, koska henkilökohtaisesti mä itse inhoan semmoista tuoreen hiivaa. Mun mielestä jotenkin ällättävää. Paljonko tää nyt laitetaan? Koskaan muista. Mä laitan, että sä tiedät. No kun mä oon tää Essun niin 3 päivää. Mä laitan 2 pussia. Ja. Elikkä ne 2 pussia hiivaa tuonne jauhoihin. Laitatko? Kiitos. Näitä ei tarvitsisi mittaa erikseen. Ei, koska ohjeet on lukee, että 1,5 litraa maitoa, 2 pussia. Laitetaanko tää jauheeseen vai? Tää laitetaan, oot nyt tänne. Tää laitetaan taikinaan. Eikä jauhoon. Kuivat aineet keskenään. Eli tässä vaiheessa taas hyvä huomauttaa, että ohjeet on hyvä lukea ensin. Koska kuiva hiiva olisi pitänyt laittaa vain 1,5 jauhoista. Mutta nyt se on kaikki tasaisesti. Noniin. Paris! Otetaan 200 grammaa kokosta. Rasvaa. Kuulostaa ällättävältä. Jäykkä! Mut sä oot mies, sä oot vahvempi. Joo, sen takia sä et kokeile kantaa, koska sä oot heikko, vähälyinen nainen. Mitäs mun ääöllä on tekemistä kokosrasvan silpomisen kanssa? Kaikkihan sen tietää, että Jumala loi naisen heikoksi osapuoleksi. Joo, tehdään siitä suoraan. Feminismi, girl power, sitä rataa. Niin mä sen nyt on sanoa. Mä en tiedä. Mäkään en tiedä, mitä mä oon tekemässä. Musta on hämmentävää, että mä en koskaan saa tietää sitä ohjeita etukäteen. Mun pitää vaan seurata vierestä ja tehdä parhaani mukaan. Niin tiedätkö, millaisen paineen se aiheuttaa? No, mennään takaisin. Tästä kannalta. No niin.
No niin, mutta kaadatko mulle pikkuhiljaa jauhoja tänne nesteeseen kuule? Minä tällä puukapustalla sekoitan. Ja sekoitapa sä itsesensä. Sä viime viikolla kuule itse vain humaluit, niin minä otan tällä kertaa vähän rennosti. Minä vain komennan sinua, sinä teet. Aha. Tiedätkö muuten, miksi laskiaista edes vietetään? Silloin lasketaan pitkiä pellavia. Okei. Okay. Hei, se on myös laskeinen, koska se on silloin, siis, se on festivaali. Silloin valmistaudutaan pääsiäisen paastoon. Totta. Mutta suomalaisessa pakanallisessa uskossa jokaisen perheen lapset laski urkkamäkeä. Pitkiä pellavia. Ja se, kuka laski pisimmälle, sen perhe sai parhaimman sarjan. Lasketaan pitkiä pellavia. Niin. Kyllä. Että siksi mäkin olen nyt pukeutunut tälleen pirtsakkaan talviseen asusteeseen, jotta mä olen valmis sitten noihin pulkkamäkiin. Heti kun mä pääsen tästä, mitä helvettiä mäkin teenkään tässä. Helsingissä on vaan vähän huono laskea pulkkamäkiä. Mulla on vakko paita ja tää on tosi terapeuttista. Mä olisin kurkaan koskaan. Tää on sula. Ja tää on aina kuumaa. No, otatko kanakinnasta? No, mä sain sen jo sieltä. Mutta sun pitää silti koskettaa sitä uudelleen. No, sitten vasta kun tää on valmista. Ai jaa. Että tuo nyt tulee jähtymään. Älä kosketa kookosrasvaa ennen kuin tää on valmis. Joo. Tai jotain tämmöstä. Syviä suuria elämänohjeita. Voisko tää nyt niinku... Eikö se nyt näytä jo kuulakaikunnalta? Mihin me tarvitaan tää loppu? No, oota leiponut koskaan aikaisemmin? Ehkä 5-vuotiaana. Oh my god. Laita käsi ihan oikeesti tuonne, koska nyt se ruvetaan vaivaamaan käsi. Niin, saaks sä pyörittyä sitä palloa? Saaks pyörittyä palloa sit? Nimenomaan, saaks pyörittyä palloa sit? Saatko? Niin. Se on ihan oikeesti yrillä. Niin, niin. Me tarvitaan jauhaa. No, älä nyt minun päivä. Älä pitä käsiä! Mitä? Jatka tuota! Minä jatkan vai? No kenet olis pitänyt kyllä pestä sitten ensin? No mitä tästä on? No ei pitänyt pestä niin kuin mä lähtenän koko paska. No pesti. Aaaaah! Hei! Hei! Noin. Ja tässä olisi, meillä on 11 destiä jauhoa nytten tuolla hiiva. Niin, koska tää näyttää tällä hetkellä ihan hemmetin ällöttävältä. Niin, me otetaan lisää. Jauho on... Eli tällä kertaa sillä mittaamisella alkaa pistää mitään väliä. Jauhot on liikkuva määrä. Sä et esitettä, mitä toi tarkoittaa. En tiedä. Mä otin puhunut siitä, että se sopii tähän. Ei tarkoita puhunut yhtään mitään. Mä oon ihan varma, kun mä oon kuullut sen matematiikan tunnilla. Tiedätkö, mitä sä haet, mutta mulla ei tullut kyllä mieleen enää. Mä oon ihan... Mä googlaan liikkuva määrä. Liikkuvat määrät. Tavallisen liikkuva määrä on varmasti kieltosana inte. Tää ei ole matemaattinen juttu kyllä selkeästi. No niin. Se kokosrasva tänne. Niin. Nyt kädet sinne. Ai kuulaa! Tää on tuli kuulaa! Oh my god! Ai, kiva tämmönen niinku... Hoi, lämpövoito käsi. Siis se on niinku spa-tyyppinen jauhoparafiinin hoito. Joo. Voi herran jumala laista, anna minä. Okei. Okay. Oh! Oh! Oletko sä näin pehmeet? No totta kai sä oot just kuorinnut ne kullamössössä. Vähän lisää liikkuvaa määrättä. Jauhoja. Niitä kutsutaan jauhoiksi, joita meni myös pöydälle. Ruotsin kielessä on inte. No niin. Ja meillä alkaa olla taikina täällä vaivattuna. Jokainen, otaks nyt jokainen osaa siis vaivata taikinaa. Niin nostan tämä nousemaan 45 minuuttia. Ja tulee lämpimässä hunnutettuna. Hunnutettuna kuin morsio. Kyllä! Niin. Se 45 minuuttia antaa meille sopivasti aikaa tässä sitten valmistaa kotitekoista mantelimassaa ja vegaanista kermaa.
100 grammaa tomusokeria, 125 grammaa mantereita. Nämä kaikki ton. Joo, nämä laitan kaikki ton. Ja loput mantereet. Ja sinne laitan ihan pienen pieni tilkkanen vettä. Ja mä täällä kaikkien suosikilla saavasekoottimella sitten survan näitä. Joo, näin. Tilkka. Ja sitten tässä kuule lähdetään. Meillä on vegaanista soija, kookoskermaa, josta tulee kermavaahtoa. Mutta kerro, mitä tehdään jotain yhdessä. Joo, yhtä aikaa molemmat sekoittaa juttuja ja asioita. Tuntuu, että ihan kun mä olisin luultu tästä aikaisemminkin samassa tilanteessa. Joo, pieni sellainen déjà vu. Tässä on hyvä aikaa odotella, että pulla kaikina nousee. Joo. Ja sitä tarvitaan ottaa huomioon, että kaikki kuplat täällä just katosi. Sillä välin, kun mä jatkan tämän vakkausta, Marinkahan pyöräyttää tuosta tämän pullataikinas tosiaan nyt ja pullat, koska se on nyt noussut sen 45 minuuttia tässä, mitä minä olen vatkanut tätä kuravellia. Se on edelleen se repäisyreuna siinä. Jota mä en edes vaan käyttämään. Mutta että mä en ymmärrä minkä takia sä otit sen. Koska sä levität nyt jumalautanainen jauhoja tuohon pöydälle. Ripotteet sen kaunis. Mutta miten se tomuskeria laitettiin? Ota se leipä perkois. Ai pois. Ja pöydälle. Ei tarvi enempää. No niin. Nyt sitten tuota... Kuin se on tehdä tämmönen. Pitäisikö mä vaihtaa osuuksia tässä vaiheessa? Mutta tää on tulikuuma tää sauva itsessään, niin tää pitää nyt kyllä hetken aikaa olla pois ennen kuin tää sytty tulee. Musta tuntuu, että meillä ei ole kermaa tällä kertaa. Miksi tuo alkaa keskellä? Älkää ihan ihmeellisiä asioita. No? Mikä tää on? Mari, kato, kun täällä on sellaisia lihavia laihoja, niin voiko tää sellaisia yksikokoisia? Kato, tässä on... Siinä on kolme mun tekemää. Tässä on kolme, anteeksi neljä. Tässä on kolme sun tekemää. Kato, miten ne näyttää. Ykkään niistä ei ole saman kokoinen. Meistä on moneksi. Pitääkö kaiken olla aina arjalaista? No. Yksikään näistä ei ole saman kokoinen. Mikä tääkin on? Tämä, voitko tehdä näin? Olet arvostanut tätä yksilöä mun mielestä kahteen kertaan. Niin kun annat sen olla. No mutta se on samanlainen rumius kuin tää. Mä otetaan siitä vähän pois. No ette voi sielua! Sekin oli rumaa ja lihaava! Mufasa! Nyt keskity. Okei, ja sitten? Tää on pulla. Uskokaa huviisenne. Usko tai älä, mutta nää pullat menee nyt tähän tälleen niinku tök. Nää on kaikki kohta kiinni toisin. Nää pitäis Marika jättää tietysti väliä näihin niinku. No minä näin jätän! Ei ole tarpeeksi, nää menee, nää yhdistyy, yhtyvät toisiinsa. Meillä on... Kaiken sen mun kokeman jälkeen mä epäilen vahvasti, että nää muuttaa muotoa millään tapaa. Okei, no viime viikosta viisastuneena en odota liikoja, mutta jätetään! Kyllä sinne vielä mahtuu. Eikö mä annanko pullarako? Mikä sun pullarako? Pullarako! Rullapako! Huntu päälle. Älä. Oi että! Meillä on tarjolla kukkakaaleja!
Laitetaan niin. Se uuniin. Mm. Nää nouset pullot nostetaan uuniin 10 minuutiksi. Päätimme ottaa shortcutin, eli oikaisemme. Ja... Elikkä käytetään tämmöstä vegaanista kasvishernekeittoa. Se jättää meille sitten enemmän aikaa tärkeisiin ja muihin olennaisiin. Ja mahdollistaa myös onnistumisen. Puoli tölkkiä vettä. Niin tämä antaa meidän aikaa sitten tosiaan keskittyä näihin olennaisiin asioihin. Tämän viinen juomisen. Herkullinen, helppo ja ravitseva. Hernekeitto on niin. Kato vain, että sä oot polttanut sen vai jotain. Tu kaksi annosta, kun tästä tulee, vaan tuollaista kokonaista purkillisesta. Näköjään. Poltit sä oikeasti pohjaa? Mitä mä se mustata? Mitä tää Marinka? Että niitä sinne laita, hyi visto, mitä se... Tää on valtainen, se näyttää ihan hyvältä. Mä en luota tähän ollenkaan. Ja mä luulin, että tää sen tän onnistu, mutta tää jotenkin... Et luota sitä Herran Jumalan muovin päälle! Typerä nainen! No niin! Ota uuden, Herran Jumala! Oh. Ei paris, ei. Lösekin. Anna niitten paistua. Oi, oi, oi. Ja meidän pullamme näyttävät helvetin rumilta sämpylöitä. Oi, oi. Mä tippaan nämä bullet tähän. Noin. Yes. Nyt sitten selviää, miten sämpylästä tehdään laskiaispullaa. Kolme, neljä, viidessä alas on tämä pullo. Ettei kerros! Tuu se takai! Marinka! Mä en ole tarvi näyttää, se voi syödä! Minun näyjä! Pullat tulivat uunista. Pullat on siivutettu. Tai siis se, mitä niistä on jäljellä. Että viiniä juotu. Minulla on viiniä jäljellä. Vähemmän alkoholisti. Saatoin myös käydä sinun lasillasi, mutta sitä ei lasketa. Mutta lähdetään tästä hernekeitosta liikkeelle. Maistetaan. Maistuu hernekeitolle. Tässä on se syy, minkä teki kannattaa ostaa valmista ruokaa. Maistuu se, mitä kuuluu. Niin. Mikään ei voi mennä pieleen. Vai sekin on, jos vähän keittänyt tätä pohjaa. No. Hei, tästä kuulet kokoamaan sitten laskiaispulleja. Eli etsitään täältä kasasta pohja. Et jos mulla olisi ruokasämpylä, missä on vähän sokeria. Tää olisi niinku sen. Sun uunissa on jotain vikana. Se ei toimi niinku kuuluu. Ai nyt on uuni vika. Aapori se näin. Menee näin. Älä jätä jälkiä. Kun teet jotakin, polta itsesi kunnon rovion lailla. Äläkä jätä itsestäsi jälkiäkään. Kyllä. Tsin tsin. Hyvä lähestyä laskiaista. Thank you.